Koska nyt on kolmas jaken hyllyllä. Kolme. Niin nyt on ensimmäinen unpacking issue. Me avataan uutta puhelinta, että seuraavien laatu olisi vähän parempi. No hoho! Vähän iso. Joo. Tällä tulee seuraavat jaken hyllyllä systeemit. Laturi. Siinä kaikki. Vissiin. Täällä jotain ohjeita. Ei mitään. Suomalainen mies ei tarvi ohjeita. Muista se. Noniin. Seuraavan kerran nähdään toivottavasti, kun mulla on jo uusi puhelin käytössä.